ulos hengityksellä laske kädet alas. Hae muutama syvä sisään ja ulos hengitys laajentaen kylkiluita ja vatsapeitä. Kun palauttelet, lähde pyörittämään mantelon ympäri. Anna kään pään kiertyä mukana. Kämmen selkä koskettaa selkä. Ohjaa liike sivulta sivulle, aina kun sauvakäden. Palauttelet liikkeen, hae sieltä painosiirto muortellen aina. Jalat toiselleen, kädet ravistaa taaksepäin. Tee molemmin puolin. Palauttelet, tee tasausliike, hengität sisään, hengitä ulos. Rauhallinen liike siellä, siirrytään seuraavaan osioon, rentousosiosta, niskahartiaseudun liikkeeseen. Niskahartiaseudun liikkeessä lähde pyörittämään toista hartiaa ympäri. Hae polvet liikkeeseen mukaan ja vaihda siellä suunta. Hae toinen suunta. Hengitä aina sisään kuojennut ja ulos hengityksellä laskeudu alas. Hae toiselle hartialle, olkapäälle samanlainen liike. Käsi rentoutuu reidelle. Lihaksista hartiaselussa tekee töitä. Muuten keho rentoutuu. Hae edelleen pumppaava liike polville. Keho joustaa koko vartalon alueella ja hae sinne molempiin hartioihin liike pyöräyttäen takakautta ympäri ja myös toiseen suuntaan. Löydät liikkeen, sukella polvien väliin ja ojenna sieltä suoraksi. Käytä ranteiden liike myös hyväksi. Katse vie kattoon. Hengitä sisään. Ojenna. Ja ulos hengityksellä. Laske. Kun palautat sieltä, paina venytys liike sivulle. Alas. Toiselle puolelle. Muorotellen vaihto. Voit painaa kohti lattiaa. Tai vähän viistoon lisätä venytyksen tuntua. Noin 45 asteen kulmassa venytys on tiukempi. Palautat, hengitä sisään, hengitä ulos, siirrät seuraavaan osioon, liikkeen keskivartalo osio. Mielikuva, että pallo on lattialla, laskeudu alas, nosta syviin ja työnnä sivuun. Hae muorotellen liike aina puolta toiselleen. Hyvä painosiirto ja palautus aina keskelle. Tee kerta vielä ja nosta sitten seuraava pallo pään päälle. Taivuta sivulle, jousta jalalla. Hieman saat sieltä kyljen venytyksen. Muorotellen toiselle puolelle, muorotellen toiselle puolelle. Alempi käsi aina rentoutuu kylkeen ja lähde pyörittämään palloa ympäri. Hae laaja ympyrä liike, jalat joustaa alhaalla, toinen jalka ottaa painon vastaan, toinen työntää yksi. Pääset yläasentoon. Vaihda suunta, tee toiseen suuntaan vastaava liikesarja. Hartiat, kädet rentoutuu, kun kädet on alaspäin ja lihakset aktivoituu, kun kädet on ylöspäin. Tasausliike, hengitä sisään, hengitä ulos. Rauhallinen liikkeenä siirtää tasapaino-osioon, jossa otan jalat yhteen, piirrä toisella jalalla, molemmilla käsillä. Ympyrä muorotellen teet toisella jalalla, hae hyvä tasapaino liikkeeseen, hyvä jousto jalalla.
muista käden asento siellä, kämmen avautuu, tulee kainalon alta ja hartia saa hyvän liikkeen. Palauta tuota normaalimpi seisoma-asento, työnnä sieltä päkiälle, laskeudu alas, käy kantapäillään, pieni polven jousto välissä antaa hyvän rauhallisen liikkeen siihen, jouston ja käy kerran vielä päkiällä ja palauttele alas. Palauttelet, vähän leveämpi hanra-asento, nosta pallo ja äsken jätettiin alas, venytä, kädet tuonne ylös ja palauttele sieltä aina leveeseen hanra-asentoon. Haet aina pallon murteelle ja murteelle venytät kohti kattoa. Kun palautat sieltä, hengitä syvälle sisään ja hengitä syvälle ulos. Syvä sisäänhengitys laajentaa kylkiluita, ulos hengitys palauttaa sieltä. Ja kun palautat kädet, seiso pallo kädessä, ota hyvä tukeva asento. Rentouta reisilihaksia, lantion seutua, selän aluetta aina sormiin saakka, että asento pysyy yllä, mutta teet mahdollisimman vähän lihastyötä. Hengitä sitten oikein syvälle sisään ja ulos hengityksellä ojenny ja laske kädet. Perussarja.